Eli tervetuloa kaikille tähän Osaamismerkit käyttöön webinaarisarjan viimeiseen osaan. Eli lähdetäänpäs täältä liikkeelle. Eli kerron teille tämmöisen yhdenlaisen menestystarinan siitä, että miten me ollaan rakennettu tämmöinen valtakunnallinen iso kestävän matkailun osaamismerkistö. Niin kerron teille siitä tämmöisen keissiesimerkin, josta sitten ehkä saatte vinkkejä siihen, että miten voisitte itsekin lähteä tämmöistä vastaavanlaista isoa osaamismerkistöä rakentamaan. Ja mun nimi oli tosiaan Lotta Pakanen, tuun täältä OAMKin ammatillisesta opettajakorkeakoulusta ja pitkä osaamismerkkihistoria takana. Ja tänään tosiaan meidän viimeinen webinaari. Ja kaikki webinaarit löytyy sitten tuolta tallenteineen verkosta, eli pääsee tutustumaan sitten myöskin jälkikäteen. Eli kaikista on tehty oma tallenne ja ne löytyy myöskin tuolta YouTuben puolelta sitten tämmöisenä soittolistana, mitä on sitten helppo vaikka jakaa muille nähtäväksi. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli tosiaan meidän kestävän matkailun osaamismerkit on hanke. Et useinhan kun me lähdetään tekemään tämmöistä isoa valtakunnallista osaamismerkistöä, niin hyvin usein sen suunnittelun takana on joku hanke, koska se totta kai vaatii aika paljon niitä erilaisia resursseja, että me saadaan oikeasti ja aidosti suunniteltua semmoinen merkkiperhe, mitä sitten voi mahdollisimman moni muukin käyttää. Ja se ei ole semmoinen ehkä ihan tuosta noin vaan sormen napautuksella tapahtuva asia, ja sen takia usein siellä onkin joku tämmöinen hanke taustalla. Ja hirveän tärkeähän on, niin kuin on aikaisemmin puhuttu, että silloin kun on hanke taustalla, niin pitää sitten myöskin miettiä paljon sitä, että mitä niille merkeille tapahtuu sen jälkeen, kun se hanke loppuu. Eli se on myös semmoinen iso osa tämmöistä isoa valtakunnallista merkistön rakentamista, että varmistetaan se, että se merkistö jää myöskin sitten käyttöön sen hankkeen jälkeen. Ja useinhan se tapahtuu sillä tavalla, että joku, esimerkiksi se hankkeen koordinaattori, ottaa ne merkit sitten omaan perustoimintaansa tai rupeaa tarjoamaan niitä muille halukkaille, esimerkiksi pientä korvausta vastaan, ja tarjoaa myöskin koulutusta siihen, että miten sen merkistön saa käyttöönsä. Että tapoja on monenlaisia, mutta se on hyvä muistaa, että kun tehdään iso työhankkeessa merkkien suhteen, niin ei jätetä sitä vaan sitten sen hankkeen ajaksi, vaan pyritään siihen, että saataisiin sitten käyttöön myöskin myöhemmin. Mutta joo, me ollaan tehty tämmöinen mainosvideo meidän osaamismerkeistä, minkä voitte tuossa sitten materiaalista niin käydä katsomassa. Mä voisin kyllä sen tietenkin, se ei kestä kuin ihan minuutin, niin mäpä voisin sen teille jakaa. Mun pitää vaan laittaa tuosta äänet päälle. Ihan pikku hetki, niin jaetaanpa se uudelleen äänien kanssa, niin saadaan sitten tänne näkyviin. Katsotaan, nyt toivotaan, että se lähtee pyörimään. Jaha, no niin, video ei nyt lähtenytkään täällä Zoomissa pyörimään, eipä anneta sen haitata. Mutta siis ajateltiin sillä tavalla, että jotta me voitaisiin siitä merkistöstä, mitä me ollaan rakentamassa, voitaisiin viestiä siitä mahdollisimman tehokkaasti, niin me rakennettiin tämmöinen pieni, vähän niin kuin teaser-video, mikä on toiminut yllättävän hyvin. Eli jos olette tekemässä jotakin tällaista, jonka ajattelette, että se matka tai sen käyttö jatkuu sitten myöskin sen hankkeen jälkeen, niin ehdottomasti suosittelen sitä, että käytätte myöskin aikaa ja resursseja siihen, että saisitte tehtyä sille myöskin tämmöistä markkinointia samalla. Ja me huomattiin, että tämmöinen pieni markkinointivideo, missä osaamismerkit vähän lentelee ja hauskalla käsikirjoituksella on tehty, niin toimii aika kivasti ja hyvin. Tämä oli tämmöinen meidän yksi idea. Mutta joo, minkä takia nyt sitten yleisestikin ottaen niin kannattaa lähteä tämmöisiin niin kuin isoihin osaamismerkkihankkeisiin mukaan, missä lähdetään tekemään. Tässä on meidän 6 syytä. Ehkä näistä joku resonoi siihen, että minkä takia tekin voisitte lähteä sitten rakentamaan tämmöistä isompaa merkistöä. Meidän merkistön aiheena oli kestävä kehitys ja kiertotalous, ja silloin hyvin vahva yhteys strategiaan. Eli ajateltiin, että mikä olisi sen parempi kuin lähteä tekemään osaamismerkkejä jostain semmoisesta asiasta, jolla on tosi vahva yhteys strategiaan. Me tehdään hyvin paljon myöskin sitä yritysyhteistyötä täällä Pohjois-Suomessa, ja tässä päästiin näiden osaamismerkkien kautta tekemään myöskin sitä yritysyhteistyötä, niin tämä nähtiin kanssa tosi tärkeäksi asiaksi. Nämä merkit oli suunnattu matkailualalle ja meiltä myöskin valmistutaan sinne. Tämä nähtiin tärkeäksi. Meillä on tämmöinen tietynlainen osaamismerkki asiantuntijuus. Täällä haluttiin vahvistaa sitä asiantuntijuutta ja edelläkävijyyttä. Haluttiin kehittää meidän omaa jatkuvan oppimisen tarjontaa sekä myöskin tämmöiset kouluasteet ylittävää tarjontaa.
Niin tässä oli ne syyt, minkä takia me haluttiin lähteä tämmöiseen isompaan osaamismerkistön kehittämiseen mukaan. Ja nämä on mun mielestä tosi tärkeitä asioita pohtia siinä vaiheessa, kun lähdetään tämmöistä isoa osaamismerkistöä kehittämään, koska silloin kun se tausta on kunnossa, niin silloin sitä osaamismerkistöä, mitä suuremmalla todennäköisyydellä tullaan sitten myöskin hyödyntämään sen hankkeen jälkeen. Ja se ei tosiaan jää sitten ihan vaan pelkästään tämmöiseksi hankkeen tuotokseksi. Niin teillä on varmasti omia syitänne, minkä takia haluaisitte lähteä jotain näin isoa kokonaisuutta tekemään, mutta tästä löytyy tämmöisiä meidän syitä. Ja tämä hankehan tehtiin JOTPAn rahoituksella, mikä tarkoittaa, että me ei voitu ottaa tähän hankkeeseen mukaan meidän omia tutkinto-opiskelijoita, vaan kaikki osaamismerkit on suunnattu tuonne työelämän puolelle, eli henkilöille, jotka ovat siellä jo tällä hetkellä työelämässä, tai ovat jostain syystä työelämän ulkopuolella. Työttömiä ei voitu ottaa mukaan, mutta työllisiä ja työelämän ulkopuolella olevia oli meillä tässä hankkeessa kohderyhmänä. No, mistä me lähdettiin liikkeelle? Me todettiin, että ei me nyt voida ihan vaan omasta päästämme lähteä keksimään, että minkälaisia osaamismerkkejä me nyt haluttaisiin kestävästä matkailusta tehdä. Toki meillä oli tässä mukana paljon aiheen asiantuntijoita, mutta me todettiin siltikin, että ei se riitä, että me niin kuin tiedetään itse, miten se asia on, vaan me halutaan niin kuin rakentaa sellainen osaamiskriteeristö tukemaan tätä osaamismerkistöä, missä on otettu huomioon sekä erilaiset viitekehykset että se työelämäyhteistyö. Ja tämä oli itse asiassa aika iso askel. Liian usein lähdetään rakentamaan tämmöisiä laajoja osaamismerkistöjä niin, että me ajatellaan, että kyllä se kaikki asiantuntemus meiltä löytyy. Kyllä me tiedetään, minkälaisia osaamismerkkejä tuolla kaivataan. Niin tässä lähdettiinkin liikkeelle siitä, että ensin lähdettiin selvittämään se kaikki tausta. Ja viitekehyksillä nyt sitten viitataan siihen, että siellä on erilaisia Euroopan tasoisia viitekehyksiä, on vaikkapa Agenda 2030. Meillä on totta kai matkailualaan liittyviä tutkintoja. Ja sitten toisena puolena tosiaan ne kaikki paikalliset ja alueelliset yritykset ja työnantajat, jotka sitten työllistää näitä matkailuala-ihmisiä. Ja me haluttiin tehdä myöskin tämmöistä käyttäjälähtöistä työtä, eli sitä, että ne merkit olisi mahdollisimman merkityksellisiä juuri sinne työelämän puolelle. Eli käytettiin hirveästi aikaa siihen, että me oikeasti selvitettiin, että minkälaisissa tilanteissa niitä osaamismerkkejä tultaisiin mahdollisesti sitten käyttämään siellä työelämän puolella. Eli se oli semmoinen tärkeä asia. Siellä huomaan, että käytte keskustelua siitä, että onko ne osaamismerkkihakemukset vielä siellä, niin ne ei ole vielä siellä. Niiden pitäisi tulla sinne tämän päivän aikana. Mutta hienoa, että YouTube-listakin sieltä löytyy. Ja sitten me otettiin 2 aluetta erityistarkasteluun. Me ajateltiin, että me tehdään valtakunnallinen merkistö, mutta otetaan kuitenkin 2 tämmöistä hyvin erityyppistä aluetta. Me haluttiin vahva alueellinen näkökulma tähän osaamismerkkityöhön, ja me valittiin Lappi ja Saaristomeri, 2 hyvin erilaista aluetta, kun ajatellaan sitten niitä osaamismerkkejä. Se, mitä me sitten lähdettiin tekemään, me käytiin läpi kaikki mahdolliset osaamismerkit, sertifikaatit, viitekehykset, materiaalit, hankkeet, kaikki, mitä tällä hetkellä täällä Suomessa ja ehkä myöskin tuolla Euroopassa on tehty tämmöisen niin kuin kestävän matkailun, kestävyyden, vastuullisuuden, matkailun kehittämisen parissa. Ja tämä vaati aika paljon sitä taustatyötä. Ja sieltä rupesi sitten yllättävästi jo löytymään sellaisia osaamismerkkejä, mitkä jollakin tavalla liippas tätä meidän hanketta. Eli siitä oli selkeästi hyötyä, että me käytiin tämmöinen kierros, että katsottiin, että mitä tällä hetkellä Suomessa jo on. Sitten me lähdettiin tutkimaan nuo kaikki erilaiset sertifikaatit, mitä löytyy ihan valtavasti matkailualalle. Me ei haluttu tehdä kilpailevia tuotteita osaamismerkeistä, vaan me haluttiin ehkä tehdä niin, että niissä osaamismerkeissä korostuisikin vähän erilaiset asiat kuin niissä sertifikaateissa. Ja kaiken lisäksi niin, että sertifikaatit on tosi laajoja, ne on yleensä tosi kalliita, niin me haluttiin tehdä myös tämmöinen kustannustehokas vaihtoehto. Eli osaamismerkki olisi tämmöinen ehkä niin kuin helpompi myös sitten pienten yritysten ottaa osaksi sitä heidän toimintaansa kuin tuommoiset isot sertifikaatit. Mutta tämä oli valtava iso työ, meni meiltä varmasti paljon sitä aikaa siinä alussa, että saatiin tätä mietittyä. Ja se, mihin me sitten päädyttiin, on se, että me halutaan tehdä tämmöinen hyvin käyttäjälähtöinen osaamismerkistö. Eli me käytiin tämmöisiä yrityskeskusteluita, me haastateltiin yrityksiä ympäri Suomen ja tavattiin heitä erilaisilla messuilla ja
erilaisissa paikoissa ja ruvettiin selvittämään, että minkä takia yritys haluaisi, että heidän henkilöstö tai heidän työntekijät suorittaisivat tällaisia osaamismerkkejä. Mikä se hyöty on sille yritykselle? Ja sieltä nousi 3 asiaa. Ensimmäinen oli se, että yritys haluaa profiloitua kestävässä matkailussa ja osaamismerkit toimii tosi näppärästi sen tukena. Toinen oli just tämä kustannustehokkuus, eli pienillä yrityksillä ei ole välttämättä resursseja lähteä tämmöisiä niin kuin kalliita sertifikaatteja suorittamaan, niin tämä nähtiin tämmöiseksi hyvin kustannustehokkaaksi vaihtoehdoksi. Ja 3. oli se, että haluttiin uusia ideoita siihen, että miten henkilöstön osaamista voidaan kehittää. Eli ne perinteiset koulutukset ei enää ollutkaan välttämättä se, millä saadaan niin kuin henkilöstöä osallistumaan sen osaamisen kehittämiseen. Ja osaamismerkit nähtiin semmoiseksi hyväksi vaihtoehdoksi. No sitten sen jälkeen me lähdettiin myöskin miettimään, että no mitä sitten ne, kenelle me näitä osaamismerkkejä ollaan myöntämässä, eli ne matkailualalla työskentelijät, niin minkälaisia tarpeita heillä voisi olla. Ja me saatiin niitä tarpeita, kun me haastateltiin yrityksiä, eli sieltä löytyi sitten myöskin niitä työntekijöitä, ja tätä tehtiin myöskin paljon, pohdittiin vaikkapa meidän opiskelijoidenkin kanssa, että minkä takia sinä haluaisit tämmöisen osaamismerkin. Ja sieltä löytyi 4. Totta kai se, että sen kautta voi kehittää sitä omaa osaamista. Nähtiin, että se toimisi tämmöisen rekrytoinnin tukena, eli sun olisi tosi helppo näyttää tulevalle työnantajalle, että hei, mullapa on osaamista kestävästä matkailusta, joka on kuitenkin aika ehkä semmoinen hittiosaaminen tällä hetkellä tuolla kentällä. Ja sitten totta kai se, että sä pystyisit niinku osoittamaan sille sun nykyiselle työnantajalle, että hei, mä oon tehnyt tämmöisen, mulla on oikeasti osaamista. Ja osa nosti esille, että myöskin niille asiakkaille. Eli me matkailualalla kohdataan jatkuvasti ihmisiä, niin se osaamismerkki toimisi semmoisena myös visuaalisena vihjeenä ja vähän tämmöisenä laatumerkkinä siitä, että hei, että tämän yrityksen henkilöstö oikeasti tietää, mitä on kestävä matkailu. Ja ehkäpä me voitaisiin niinku heitä lähestyä ja kysyä heiltä vaikkapa erilaisia vaihtoehtoja, miten voitaisiin paikalliskulttuuria tukea tällä matkailulla ja niin edelleen. Ja sitten 3. vielä, kun meillä oli nämä 2 eri aluetta, niin me lähdettiin miettimään, että no mitä tarpeita siellä Lapin matkailussa on ja mitä tarpeita taas sitten ehkä siellä Turun saariston matkailussa. Ja huomattiin, että esimerkiksi semmoinen yksi asia, mikä sieltä tuli, niin oli tämmöinen ympärivuotisuus. Eli mitä Turun saaristossa voisi tehdä talvella ja mitä Lapissa voisi tehdä kesällä. Koska tämä oli tämmöinen hyvin tärkeä niin kuin kestävän matkailuun liittyvä juttu, ettei se matkailu olisi vaan pelkästään semmoinen sesonki tuote, niin lähdettiinkin selvittämään, että mitä erityistä siellä alueella on, nouseeko sieltä jotakin sellaisia juttuja, mitkä meidän pitäisi ottaa niissä meidän osaamismerkeissä sitten huomioon. Ja tämä oli nyt kaikki sitä taustatyötä, mitä me tehtiin, jotta me sitten saatiin niin kuin pikkuhiljaa rakennettua sitä kriteeristöä. Ja mä nostasin sieltä 3 erilaista menestystekijää. Eli ensinnäkin se, että se osaamismerkistö on oikeasti kytketty siihen ajantasoiseen osaamistietoon, ei siihen, mitä me kuvitellaan, että se osaaminen on, vaan varsinkin jos tehdään tämmöistä, mitä on tarkoitus käyttää ympäri Suomen ja erilaisissa yrityksissä, niin on hyvin tärkeää katsoa, että se on varmasti ajantasasta ja sille on tarve sille merkistölle. Sitten 2. se, että me halutaan kuitenkin, että se on osa jotain laajempaa kokonaisuutta. Meidän on hirveän helppo kytkeä sitä osaamismerkistöä tämmöisiin isoihin, tärkeisiin kehittämisteemoihin. Ja tässä tapauksessa vaikkapa tuo Agenda 2030. Se oli sellainen, joka kaikki tiesi. Ja kaikkien piti jollakin tavalla se ottaa huomioon omassa toiminnassa. Niin se oli tosi näppärä tapa kytkeä tätä osaamismerkistöä suoraan sinne. Ja sitten totta kai, koska me ollaan oppilaitos, me haluttiin myöskin sitä, että me ei kuitenkaan puhuta ihan eri kieltä kuin ne tutkintojen perusteet. Eli me halutaan kuitenkin, että näitä osaamismerkkejä voitaisiin myös käyttää täällä opintojen aikana. Eli vaikka ne oli työelämälähtöisiä, niin kuitenkin me haluttiin, että niissä on kuitenkin se skaalautuvuus sinne meidän tutkinnon perusteisiin, että ne voidaan ottaa vaikka osaksi sitten matkailualan koulutusta. Ja sitten 3. on se käyttäjälähtöisyys. Yksi semmoinen hyvä esimerkki meidän käyttäjälähtöisyydestä oli tosiaan se, että huomattiin, että me tarvitaan merkistö 4 eri kielellä.
Eli Lappiin tulee paljon työntekijöitä, jotka puhuu englantia, niin ei suomenkielinen osaamismerkistö ole se, joka siellä myy. Ja sitten taas tuolla Saaristomerellä huomattiin, että siellä on paljon ruotsinkielisiä yrittäjiä, jotka varmasti haluaa ruotsinkielisen merkistön. Ja haluttiin myöskin sitten Lapin matkailuyhteydessä ottaa vielä sitten se saamen kieli, Pohjois-Saame itse asiassa sinne sitten vielä mukaan. Eli näin saatiin niitä erilaisia kielitaustoja huomioitua. No sitten se meidän kakkosjuttu, kun me oltiin kehitetty ensin rakennettu se osaamiskriteeristö, niin sen jälkeenhän oli tosi helppo lähteä rakentamaan sitä osaamismerkistöä. Ja me mietittiin siinä pitkään, että pitäisikö meidän ajatella niin, että meillä on samat osaamiset kahdella eri tasolla tai kolmella eri tasolla, vai onko meillä eri osaamisia eri tasoilla? Se oli niin kuin semmoinen, mitä me lähdettiin sitten pohtimaan, että me huomattiin äkkiä, että on samojakin osaamisia. Eli kun meillä kohderyhmänä oli se, että me haluttaisiin tarjota sitä merkistöä ihan niille henkilöille, jotka ovat töissä, vaikkapa siellä niin kuin ravintolapuolella, mutta myöskin sitten niille yrittäjille. Ja sitten vielä niille matkailualan kehittäjille ja opettajille, eli vähän niin kuin erilaisille kohderyhmille, niin ruvettiin sitten miettimään, että no onko ne tarpeet sitten, onko ne erilaisia sitten kuitenkin. Mutta sitten päädyttiin siihen, että kyllä me yritetään niin, että meillä on ne samat perusosaamiset vähän eri tavalla, vaan muotoiltuna sitten eri tasoille. Mutta tätä oli helppo lähteä tekemään sen jälkeen, kun oli tuo osaamiskriteeristö valmiina. Ja meillä alun perin oli täällä tosiaan 3 eri tasoa, mutta sitten me ollaan tämä tiputettu 2, eli yhdistettiin sitten tuo yliopiston ja ammattikorkean taso. Mutta alun perin meillä oli 3 ja me tosiaan niin ajateltiin näin, että no se työntekijä tarvii ne tietynlaiset osaamiset ja yrittäjä tarvii tietynlaisen ja sitten vaikkapa ELY-keskuksen asiantuntija, joka kehittää matkailua, tarvii vähän erilaiset osaamismerkit. Mutta sitten tosiaan, niin kuin sanoin, niin päädyttiin sitten kuitenkin siihen, että siellä on pikkusen sitä vaihtelua, mutta pääasiassa on sitten samat osaamiset, mutta vaan vähän eri tavalla eri tasoille muotoiltuna. Eli tämä oli tämä meidän ratkaisu, mutta siellä olisi myöskin voinut olla ihan täysin eri osaamiset eri tasoilla. Ja tämä on teille tuttu kuvio, tämä on teille näyttänyt, eli tämmöiseen malliin me nyt sitten päädyttiin, että meillä on 2 tasoa, meillä on osaaja ja asiantuntijatasolla on sitten vielä 2 tuommoista ekstra merkkiä valittavana, jotka voi sitten suorittaa. Ja sitten meillä on tämmöinen sisäänheittomerkki nimeltä perusteet, eli se on tämmöinen merkki, minkä sä voit saada monivalintatestillä. Eli sulla pitää olla kestävän matkailun perusteet hallussa, sä teet monivalintatestin ja sitten voit saada tuommoisen perusteet-merkin. Eli ajateltiin, että jos tuntuu, että sitä polkua on vähän vaikea aloittaa, niin tehdäänpä tämmöinen niin sanottu sisäänheittomerkki, mikä on tosi niin kuin helppo ja yksinkertainen suorittaa, jos sitä osaamista on. Ja sitä kautta sitten ehkä motivoiduttaisiin myös siihen, että voitaisiin hakea nämä loputkin. Ja tuo perusteet-merkki oli myös semmoinen, että me tehtiin siitä QR-koodi, ja kun me käytiin erilaisilla messuilla ja erilaisissa tapahtumissa, niin se QR-koodi oli meillä koko ajan mukana. Et me voitiin tosi nopeasti, kun me kontaktoitiin joku henkilö, joka olisi kiinnostunut meidän osaamismerkistä, niin hei, skannapa toi QR-koodi, ja teepä tästä ensimmäinen osaamismerkki heti pois alta. Ja se oli tosi tykätty tapa. Eli siitä tykättiin kovasti, että heti pääsi jotenkin siihen mukaan, että nyt mulla on tuo, ja sitten rupesikin heti miettimään, että no kummalle polulle mä nyt sitten haluaisin jatkaa ja mitä me sitten tehtäisiin. Ja huomaatte myöskin sen, että nuo kuvat on tosi simppeleitä, eli me haluttiin pyrkiä siihen saavutettavuuteen, eli siihen, että merkissä ei olisi mitään ylimääräistä tekstiä, varsinkin kun nämä on monikielisiä merkkejä. Mutta tuo EQF-taso me sinne haluttiin nyt jättää. Se voi olla sellainen asia, mikä sieltä poistuu sitten, kun merkistö julkaistaan ihan niin kuin lopullisesti, mutta nyt tässä vaiheessa, että se pikkusen erottaa, että osaajatason koulutukset pyörii meillä nyt tuolla ammatillisen koulutuksen puolella ja asiantuntijatasot sitten täällä korkeakoulumaailmassa. Mutta hyvin tämmöisiä niin kuin simppeleitä, helppoja merkkejä, josta näkee kyllä, että mistä on kyse, mutta ilman niin kuin ylimääräisiä tekstejä. Ja täältä nyt sitten oikeastaan menestystekijöiksi nousee tosiaan se, että meillä on
eri osaamistasoja, eli me tehtiin kuitenkin selkeästi osaamistasot, ja se, että sä pystyt myöskin poikkeamaan tasolta toiselle, eli sun ei tarvitse suorittaa, jos et sä halua niitä kaikkia siltä samalta tasolta, vaan sä voit suorittaa, että hei, tuossa mun osaaminen onkin itse asiassa jo vähän korkeammalla tasolla, niin mäpä suoritan tämän merkin tuolla EQF 4-tasolla, ja sitten mä hyppään tuonne EQF 6-tasolle ja suoritankin tuon sieltä. Eli tämä niin kuin mahdollistaa myöskin sen, että sä pystyt niin kuin aidosti itse miettimään, että mikä se sun osaaminen on, ja pystyt sitten lähteä vaikka vähän ylemmälle tasolle osassa merkeissä. Ja sitten oli se meidän sisäänheittotuotemerkki, minkä tästä eteenpäin otan käyttöön ihan joka paikassa, koska se aidosti motivoi ja tuli sellainen fiilis, että hei, nyt mulla on jo tämä yksi, mä teen sitten vielä loputkin. Ja totta kai sitä saavutettavuutta nyt ei voi liiaksi alleviivata, eli kyllä siihen pitää totta kai pyrkiä, että meillä on semmoinen raikas ja yksinkertainen ja saavutettava se osaamismerkistöjen visuaalinen ilme, niin se on hyvin tärkeää. No sitten meidän kolmas askel oli, että me halutaan miettiä, että mitä kautta nämä osaamismerkit nyt lanseerataan. Ja tarkoitushan on, että nämä osaamismerkit lanseerataan ihan itsenäisinäkin tuotteina, mutta tässä hankkeessa meillä oli kuitenkin nyt mahdollisuus rakentaa tämmöinen jatkuvan oppimisen tarjontaan menevä verkkokoulutus. Eli jos sulla ei ole vielä sitä osaamista, niin me haluttiin tarjota mahdollisuus kehittää sitä osaamista. Eli nämä ei ole mitään niin kuin suoritusmerkkejä, nämä merkit. Merkit on niin kuin ihan aidosti osaamisperusteisia merkkejä, mutta niiden ympärille vaan sitten rakennettiin tämmöinen verkkokoulutus, jota kautta sitä osaamista sitten pääsee osoittamaan. Ja tämä on ollut tosi näppärä, että me ollaan pystytty tämmöinen tarjoamaan. Ja nyt sitten hankkeen jälkeen täytyykin miettiä, että minkälaisia resursseja me laitetaan sinne osaamismerkkeihin mukaan. Eli täältä verkkokoulutuksista, mitä me ollaan kehitetty, me saadaan paljon niitä resursseja sitten totta kai sinne itse merkkeihinkin mukaan, mutta se on semmoinen tärkeä jotenkin, että jos sitä osaamista ei vielä ole, niin pitää olla joku semmoinen materiaali tai paikka, missä sitä osaamista voi lähteä kehittämään. Muuten on vähän semmoinen ikävä tunne, että no hei, teillä on tosi kiva merkistö, mutta mä en nyt äkkiseltään kyllä yhtään keksi, että missä mä voisin lähteä tätä osaamistani kehittää eteenpäin. Ja tämä oli meidän alkuperäinen malli, että meillä olisi tosiaan ollut näitä tasoja 3, ja sen jälkeen niistä oltaisiin tehty yksi yhteinen verkkokurssi, joka olisi sitten skaalautunut 3 eri tasolle. Tämä oli meidän alkuperäinen ajatus, mutta sitten kun me päädyttiinkin siihen, että meillä onkin enää 2 tasoa, niin me todettiin, että ehkä ne toimis paremmin kuitenkin sitten tämmöisinä itsenäisinä verkkokursseina, että jos haluat nyt lähteä sitä koko polkua suorittamaan. Edelleenkin on mahdollista niitä suorittaa vähän ristiin rastiin, mutta ajateltiin, että no ehkä se voisi olla kuitenkin semmoinen loogisempi, että ne olisi omat koulutuksensa. Toinen vaihtoehto olisi voinut olla, että meillä olisi edelleenkin ollut yksi yhteinen alusta, josta olisi sitten löytynyt molemmat koulutukset. Ja tässä on totta kai se hyvä puoli, että nyt kun meillä saadaan niitä osaamismerkkejä, niin niiden lisäksi saa sitten sen koskimerkinnän, eli sinne opintorekisteriin, kuitenkin sen merkinnän myöskin siitä suoritetusta koulutuksesta. Mutta koulutus ja osaamismerkit kertoo eri asiasta. Koulutus on suoritus, ja osaamismerkit taas sitten kertoo siitä osaamisesta, mitä ollaan haluttu niiden yritysyhteistyön ja viitekehystarkastelun pohjalta niin lähteä sitten tarjoamaan. Ja me päädyttiin siihen, että meillä on tosiaan nyt 2 tämmöistä verkkokoulutusta. Meillä on kestävän matkailun asiantuntijakoulutus ja kestävän matkailun osaajakoulutus. Ja toi asiantuntija oli 1-7 opintopistettä ja osaaja oli 1-5 opintopistettä, kun siellä oli vähän vähemmän niitä merkkejä. Eli vaikka nämä merkit ei ole suoritusmerkkejä, niin tässä yhteydessä me ajateltiin, että no yksi merkki on suurin piirtein se 1 opintopiste nyt tässä tapauksessa, mutta sitä ei ole missään tapauksessa nyt merkkeihin laitettu tai siellä edes niin kuin millään tavalla sitten lähdetty korostamaan, että näissä kuitenkin sitten pyörii nämä osaamismerkit mukana. Mutta nämä on rakennettu tuonne Open Moodleen, nämä kurssit, ne on tällä hetkelläkin siellä käynnissä, ja meillä oliko meillä 130 osallistujaa nyt jo tähän mennessä, ja nyt on vasta ensimmäinen kierros mennyt, eli tosi paljon ollaan niin kuin saatu sinne osallistujia jo tällä hetkellä, ja meillä on tosiaan tehty esitteet ja kaikki mahdolliset, mitä kautta sitten
pääsee tosiaan meidän merkkeihin mukaan. Ja tätä kun ollaan sitten mainostettu tuonne työelämän puolelle, niin ollaan myöskin hyvin paljon puhuttu siitä, että kaikki ne tehtävät, mitä tehdään, mitä siellä osaamismerkeissä on, ne on sellaisia autenttisia. Että sä tosiaan pystyt osoittamaan sen osaamisen siellä sun työpaikalla, niissä autenttisissa tilanteissa. Että sun ei tarvi meidän kurssia varten tehdä jotain sellaista, mihin sä et törmäisi siellä sun työpaikalla. Ja tätäkin varten ne yrityshaastattelut, mitä me ollaan tehty, on ollut tosi tärkeitä. Että meillä on vähän jotenkin hahmottunut ne tehtävän kuvat ja ne asiat, mitä siellä voisi olla siihen kestävyyteen liittyen. Niin ollaan sitten osattu myöskin niihin osaamismerkkeihin rakentaa sellaisia tehtäviä, että ne aidosti tukee sitä autenttisuutta. Ja menestystekijöitä 3 nostan tosiaan sen verkkokurssin, eli se on tosi näppärä, kustannustehokaskin tapa tuoda se merkistö, sitten kuitenkin lanseerata se merkistö ja tuoda se. Et vaikka se merkistö toimii ilman sitä kurssiakin, mutta se on kuitenkin sitten hyvä tapa lähteä sitä osaamista kerryttämään. Ja sitten ne merkkihakemukset, niin siellä ne mikrooppimistehtävät, eli sillä tavalla, että ne sopii sinne arkeen. Matkailuala on tosi kiireinen, ei siellä ole aikaa kausityöntekijällä lähteä tekemään jotain 10-sivuisia esseitä tai mitään muitakaan tämmöisiä niin kuin isompia kokonaisuuksia, niin ne on kaikki tämmöisiä hyvin pieniä mikrooppimistehtäviä, jotka voi vaikka tehdä bussimatkalla, lounastauolla. Silloin kun sulla on semmoinen pieni hetki aikaa, niin sä voit aina lähteä yhden tehtävän tekemään. Ja sitten, että ne on niitä autenttisia juttuja, että ne ei tunnu semmoisilla päälle liimatuilta, että hei, että eihän mun tämmöistä tarvi mun työssäni tehdä ollenkaan, että onpas tosi hassu juttu, vaan että siihen autenttisuuteen on kiinnitetty tosi paljon sitten aikaa ja mahdollisuuksia sen ympärille. Mutta tämmöisistä menestystekijöistä on nyt rakentunut kestävän matkailun osaamismerkistö ja on varmaan semmoinen hyvä esimerkki siitä, että miten me tehdään sen työelämän kanssa yhteistyössä jotain tämmöistä merkistöä. Niin mä itse ajattelisin, että 3 vaihetta on se taustaselvitys ja sen kriteeristön rakentaminen, sitten sen varsinaisen merkistön miettiminen, paljon siellä on tasoa ja miltä ne näyttää, miten ne kertyy. Ja sitten 3. se, että miten se merkistö lanseerataan, miten sitä osaamista voi oikeasti kehittää. Niin näistä 3 syntyy semmoinen hyvä kombo tähän osaamismerkkityöhön. Kiitoksia. Haluan vielä lopuksi kiittää teitä kaikkia, että olette osallistuneet tähän webinaarisarjaan ja kaikki tosiaan löytyy sitten sieltä tämän webinaarisarjan verkkosivuilta ja siellä on myöskin samalla sivulla linkki sitten sinne YouTube-soittolistaan, mitä kautta pääsette vielä kerran katsomaan kaikki. Mutta kiitoksia teille oikein paljon ja oikein hyvää kesän jatkoa.